No niin, ja tervetuloa taas tänne City Skylinesin erittäin siistiin maailmaan. Mitä hitto me tehtiin viimeksi? Siitä on varmaan kuin 3 viikkoa, kun mä oon tätä viimeksi nauhoittanut tai jotain. Nauhoittanut kautta pelannut. En ihan muista mitä ihmettä. Mitä tapahtuu? Joo. Tuolla on rikollisuutta. Eikö se pitäisi olla poliisilaitos ihan vieressä? Firehouse. Police station, kyllä. No, ehkä se siitä. Paljonko meillä on tullut turisteja tätä kautta? Ei yhtään. Tai siis passengereja. No joo. Täällä on pikkasen tollasta, kyllä joo. Me tarvittais tommosta niin kuin näköjään kommersiaalia aika paljon. Joo. Mites tää meidän meininki täällä? Shit, mistäs mä oon tosta tolleen noin? Okei, tuolla on näköjään täynnä. Ai niin! Joo, pitääpä katsoa tossa pitää imuttaa yksi modi tähän näin. Se on taas tommonen recycling centeri, muistaakseni. Ja se voisi auttaa meidän asiaa jonkun verran. Yes. Hei, miksi tää ei lähde pois tää? Missä mun poliisit menee? Haloo, pitäis mun tehdä joku 100 poliisilaista vielä. Missä on poliisit? Siinä niin. Voi morjes. No tehdään uusi tohon noin johonkin. Tehdään tänne puolelle. Tohon vaan. Jos nyt ei hävi toinen. Kumma. On kyllä kumma juttu. No lähtien se. Jeps. Mites tää? Turiste 11. Miltä meidän julkinen liikenne näyttää? Meillä on nyt metro nyt aika hyvin. Vois tehdä jonkun metron tuohonkin tolleen. Meitä lähtee näköjään asukkaat jonkun verran pois. En tiedä miksi, mut hei. Oh, fuck, tää liikenne on kyllä tähän jäätävää. Jäätävää shitti. Not enough workers. Pitäisikö tänne tähän vai jotain? Tää siisti. Kattokaa tätä liikennettä oikeesti. Ihan käsittämättömät määrät. Pitäisikö mun tehdä joku toinen tommonen... Highway. Highway tonne jonnekin Hornan tuuttiin. No en mä tiedä. En tiedä, auttaisiko mitä. Joo, tässä vähän lisää meidän kommersiaali. Tonne voisi melkein alkaa rakentaa jotain kanssa. Taisi vaan laajentaa tätä näin lisää. Joo! Laajennetaan tätä näin. Okei. Okay. Toi on tommosti jotain ihmettietä. Otetaan tosta. Kuinka monta kaistaa tossa? Eikö se tämmöset 2 kaistasta? Taitaa olla. Jatkamme sen tuonne. Mites tän menee suoraan? Tälleen. Noin. Kai se suoraan menee. Pitäisikö olla tämmönen siisti? Oisko tossa mitään järkeä? On se aika mageen näköinen. Mistä ne tollanen? Sitten vedetään vaikka tuosta tolla lailla. Nyt tulee taas näitä ihme risteyksiä, missä kaikki räjähtää pää. Tuo on erittäin siistin näköinen. Otetaan muuten toi pois tosta.
Kyllä. Oh fuck, tätä ei muuten saa mitenkään kivasti. Ne on vinossa. No, vedetään tohon. Jatketaan vaikka tosta. Noin. Se on varmaan ihan jees tollain. No niin, kävedetään sit tosta vaikka tollain. Johonkin. Noin! Toi nyt saa olla tolleen. Vedetään tähän tämmösiä poikkiteitä. Vaikka tohon yksi. Jep. Saisko tähän vielä vedettyä? Kyllä sai, ihana juttu. Sitten mä halutaan sen sähköä. No siitä varmaan tulee, mut vettä ainakin tarvitaan. Noin! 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 Ja noin. Vedetään vaikka tosta ja vielä noin. Joo, jatketaan tota tällaista aluetta. Jos se tämmöstä edes haluu. Vai haluuks se tommoista niinku ihan kauppakappaa? No pistetään kommersiaalikin tohon. Tos kyllä vähän oo. Pidetään tohon väli kommersiaali tällaista iso. Vaikka tohonkin plänttiin. Sitten rysäytetään näistä tuohon tommoista pienempää. Jes. Pistetään tohon väliin tommoista isoa kämppää. Noin. Sitten heitä vaikka tohonkin väliin vähän isoa kämppää. Täällä sitten vähän ottaa tommos niinku ostopoveriakin. Tohon voitais pistää pikkukämppää, jos tänne kukaan haluaa muuttaa. Ja jatketaan tuota tietä tosta vähän se. Tuohon ja yhdistetään tosta noin. Tälleen. Tota, vedetään se toimia tosta ton loppuun saakka. Noin. Vedetään tonne vielä vähän tällaista. Alright. Sitten katsotaan saadaanko me jotain monumentteja tänne. Ei saada. Mitäs kaikki me nyt tarvitaan? Mikä tää on? Statue of Industry. Mihin tungetaan? Tungetaan tohon. Se on varmaan helvetin siis siihen. Nää kato tykkää siitä pari taloa näköjään. Se olisi varmaan pitänyt pistää jonkin tänne mieluummin. No joo. Mites tää? Tää muuten voisi olla hyvä tänne oikeesti. Mites nää nyt meni nää alueet? Tässä on helvetin. Siirtäis toi tonne jonkin hornan perseeseen. Miten mä saan siirtyä tuon? Move. Pistetään sen tänne, mistä tää on tota. Vai heittäkö tänne? Heitä tänne jonnekin. Kato. Häh? No siinä on tie vieressä, herran perskä. No joo. En ymmärrä. Miksi ei voi mennä tohon tiehenkin? Se oli aika hyvä tie. Ihan selkeästi. No joo, katsotaan sarkassa tänne sitten johonkin. No jysätään se tohon. No ei näkään hirveesti tykänny sit, mut ihan haittaa. Voidaan se sitten saastalla siirtää sit. Mut nyt! Tähän tämä. Sitähän tohon. No joo. Sitten täällä on tämmönen ihan älytön high interest tower.
Many companies like to have offices in the... Oh. Jumakaata, nyt tulee. Mahtuisko tohon? Ei vitsi, ihan mahu. Onko sulla niin magea? Saisko tohon? Mitä sä aloit tossa muuta? Okei. Okay. Pikkukauppaa. Mut tykkääks noi asukkaat, jos tossa on tommonen hemmetin hullu talo? Pitäis mun jysättää se tähän johonkin? Hei, äsken se sai tohon noin. Häh? Miks sitä nyt? No nyt se on. Siihen vaan. Onks tää jotain? Ei oo. No onhan se, ei riitä rahat. Mistä tässä pause pois? Aha, niille se ei sähkö. Eipä. Jes. Kyllä se tästä. Ai vitsi, on makeen näköinen talke. Mikäs tuolla? Mikä tuolla? Ai siellä on AC-unit. Lautasantenne. Ilmastointi. No ei se kyllä ole kuin yksi lautasantenne, ettei se. Mikäs toi? No se on vaan joku. On siellä jotain muitakin. Antenne. Antenne löytyy. Hyvä juttu. Ja heti tuli porukka. Hyvä. Näissä nyt on liikennevalot noissa noin. No joo. No tästä päätiestä pois noin jotainkin. Täytyy katsoa. Katso, miten tuo liikenne tuosta edistyy, niin jos tulee jotain ongelmikohtia, niin otetaan ne liikennevalot sit pois. Onks tää nyt täysin? No, aika hitaasti menee toi jostain syystä nää jutut. Mikäs täällä on meininki? Aha, täällä on tämmönen meininki, että täällä on helvetisti liikennettä. Joo! Ah, tossa joku ihan älytön. Mikä? Miks tää tulee ruuhka? Eiku niin, siinä on toi. Oh, muistis vähän mikki. Siinä on tämä näin. Tää vissi vähän aiheuttaa ruuhkaa. Pitäisikö ottaa helvettiin tosta noin? Kato mitä sitä tekee. No ei se kyllä ihan hirveet. Itse asiassa tää tässä on pahempi. Sieltä tulee ihan hemmetisti porukkaa tosta noin. Tässäkin melkein pitäis tuhoa koko helvetin hässäkkä tästä näin. Tähän tämmönen samanlainen ratkaisu. Tänne näin. Täälläkin rupeaa olemaan liikennettä ihan hyvin. Ei sitä liikenteessä vaan pääse ero ihan kokonaan. Ellei sitten metroja lisää helvetisti. Ne on aika kalliita noin metroasemat. Tai näin asemat on hirveän kalliita, mutta tää putki itsessään se on aika kallis. Voisi tässä yhden linjan tästä, jostain täältä tänne näin. Tai joku semmoinen, mikä kiertää ihan helvetissä joka puolella. Kestää joku 5 tuntia yksi matka. Täällä on vuorokkeeripula. Aha. No niinku... Ylikoulutettuja workereja. Ja täälläkin 6 kappaletta. 5. 11. 12. What the fuck, man? Hei, mikä se juttu tää nyt on?
Onks tää nyt joka puolella vähän tommonen? Joo, täälläkin over-educated. Educated. Miten sitä saa... What the fuck? Pitäis mun tuo mun koulut? Mites täällä menee nää? Täälläkin on. Sama ongelma. No tuolla jo. Okei, näitä pitäis vissiin saada päivitettyä jotenkin. Pistetään vähän. Pistetään yksi tommonen tohon. Hei. Näin päin mä halusin. No, pistetään sit tohon noin. Noin. Saadaan tota... punaista vähän pois. Noin. Ah, toi haluu sähköä. No sehän saa sähköä. Mahtava juttu. Okei. Nämä tota päivitty paremmiksi mestoiksi, kun ton teki tohon viereen. Mutta miten mä saan näitä niinku officeja tämmösiä paremmiksi? Miten mun pitää pistää niitten viereen päivittää? Onko se näitä uniikkeja taloja? Paljon se nää maksaa? Mitä nää on? Stadioni. Artmuseo. Okei, teatteri. Tämmöstä toista haluu, kiitos. Hei, mites toi muuten, katsotaas roskat. Mikä täällä on meininki? Tuolla on vähän roskaa. No ei mikään hirveä ongelma vielä. Autumaan kyllä vaan täällä. Mites toi... toi on tommonen plantti. Recycling center. Tuliks sit pollutioni yhtään? Ei sit tuu muuta kuin noiseen. Okei. Saadaanko me tota ostettua alueet? Saadaan. Enkin vaan tiedä minkä alueen ottais. Niin ja tässä muuten pystyy tekemään noita... distrikteillä... Noita. Just näitä. Industriajuttuja. Metsäteollisuutta ja tolleen. Farming. Ore. Öljy. Generic industry. Mitäs mä teen tänne tommosen? Miten tää toimii? What? Vai pitääks mun eka tehdä toi alue ja sit sen pystyy vasta tehdä tälle näin, kun mitä helvettiä. Kokeillaan se. Joo. Okei. Miten mä sanon, että vois... Hui helvetti, apua. Mitä mä tein? Eiks toi nyt ollu ihan vaan tommoista? Ei kun on tota... Tuo noitakin. Mistäs ton näki ton alueen? Tosta. Siellä olisi fertile landia. Okei. Okay. Tuolla olisi paljon orea. Tuollakin orea. Tuolla olisi öljyä. Tossakin olisi öljyä. Täällä on niinku geneeristä.
Okei, noit pitää alkaa tutkiin kanssa. Tutkimaan noita juttuja vähän tarkemmin kanssa, mitä niistä saa tehtyä. Tää nyt on... tollasta geneeristä shittiä. Okei. Miten sitten sai säädetty? Piti panna tohon noin. Jees, ei tos mitään. Jätetään tähän näin. Katsotaan ensi kerran lisää. Lähteekö tää eteneen tästä mitenkä? Tuleeks meidän lentokone ketään kivoja? Oh, täällä on paljon. 57 tuli. Tässä niinku viime viikolla. Mitä? Jotain sellaista. Jotain sellaista. Alright, hei. Nähdään seuraavassa episodissa tolleen. Ei muuta. Jatketaan. Moro.